hetki Tampere Unitedin mestaruustaipaleesta, sitä maustoi mukavasti myös menestys Euroopan kentillä. Joukkueen tie liigamestaruuteen alkoi keväällä Vaasasta. Liigakauden avaus ei Tamulle ihmeitä tarjonnut. Vaasan Palloseura pakotti mestarisuosikin avauskierroksella tasapeliin Hietalahden kentällä. VPS ja Mypa jäävätkin ainoiksi joukkueiksi, joita Tamu ei liigassa tällä kaudella voittanut. Heinäkuun alkuun mentäessä joukkue ehti kokea vain yhden tappion. Sarjanousija Oulu otti mestarilta täyden pistepotin toukokuun puolivälissä. Tamun kokoonpano eli alkukauden ajan muun muassa loukkaantumisten vuoksi. Joukkueen tulokkaista Daniel puski ensimmäisen liigamaalinsa ottelussa Maarianhaminaa vastaan. Ottelun kaava oli Tamun liigakaudelle tyypillinen. Tappioasemasta voittoon viime hetkien maaleilla. Heinäkuu toi joukkueelle uusia haasteita. Tie mestareiden liigan karsinnassa alkoi 2 voitolla San Marinolaisesta SS Muratasta. Toisella karsintakierroksella Tamu räjäyttikin todellisen pommin. Vastassa ollut Levski Sofia kaatui Ratinassa 1-0. Vieraskentällä Sofiassa Tamu ei tyytynyt edes tasapeliin, vaan jätti Levskin kylmästi maaleitta ja voitti myös vieraspelin tällä Jari Niemen maalilla 1-0. Kyllä tämä on ollut koko Bulgarian kansalle ja jalkapallon niin suuri häpeä, että Levski nyt putosi ja siellä varmaan joku tuntee nahoissansa kyllä tämmöisen yllätystappio. Mennään sinne. Se oli siinä. Se oli siinä. Nyt vasta alkaa. 2000-luvulla Levskin kaadossa Sofiassa olivat aiemmin onnistuneet europeleissä ainoastaan Chelsea, Liverpool, Barcelona, Werder Bremen, Schalke ja Kiovan Dynamo. Ja nyt myös Tampere United. Tampereella seuran toimistossa riitti kuhinaa. Seuraavaksi vastustajaksi arvottiin Norjan ylpeys Rosenborg, seura jolle mestareiden liiga on viime vuosikymmenen ajan ollut itsestäänselvyys. Rosenborgin rutiini oli kuitenkin liikaa. Jossof Kone laukoi 2 ja Miika Koppinen 1 maalin vieraille. Ottelu täydellä Ratinan stadionilla päättyi 3-0 vierasvoittoon. Europelit jatkuivat UEFA Cupin ensimmäisen kierroksen otteluilla ranskalaista Bordeauxta vastaan. Tampere United oli avauspelissä 91 minuuttia voiton syrjässä kiinni. Loppuhetkien katastrofissa vieraat iskivät kuitenkin 2 nopeaa maalia ja käänsivät ottelun 3-2 vierasvoitoksi. Pelattiin 90 minuuttia ja 2 maalia sitten lopussa tuli, että ei tuossa oikeastaan voi mitään. Tempo on niin kova. Tämä on kansainvälinen vauhti ja tähän pitäisi vaan yrittää. Veikkausliigassa Tamu jatkoi syyskierroksilla mestaruuden tavoittelua. Mestaruuden varmistaminen ottelussa Mypaa vastaan ei tuottanut viime lauantaina tulosta. Ottelu päättyi lukemiin 1-1, vaikka Daniel saikin pallon 2 Mypan maaliin. Tamperilaisten juhlat alkoivat vasta sunnuntaina, kun Haka jäi Lahdessa tasapeliin. Maanantaina joukkue aloitti uuden työviikon mestaruuskakkua leikaten. Sitten vaan jätkät kakulle.